giant local people summer culture. And this finally arrived and we know summer is here. Se oli jännittävä nähdä, koska niin siis nämähän on toimittajia, jotka on ollut joka puolella ympäri maailmaa. Ne on nähnyt kaiken, ne on kokenut ihan kaiken, ne on ollut kaiken näköisissä tilanteissa. Muun muassa silloin viimeksi, kun oli se Singapore-sammitti, se Trump ja tämä Pohjois-Korean rakettimies. Niin ne ihan siis 2 päivää putkeen ne sanoi koko ajan, että ei meitä ole koskaan kohdeltu näin hyvin. Et kun me oltiin siellä Singapore-sammitissa, me saatiin pullo vettä. Ja täällä on niinku kaikki ihan viimeisen päälle. Täällä on niinku, ne sai kaikki jotkut sellaiset tabletit itselleen ja sit noi, siellä oli se sauna ja sit kaikki suomalaiset ruuat vimpan päälle. Siis sellaista kunnon kotiruokaa, suomiruokaa. Ei mitään hirveä painavia steikkejä ja sellaista, mitä ne ei todellakaan pysty syömään, kun ne on koko ajan töissä. Vaan kevyttä ruokaa, suomiruokaa, kaikki oli suunniteltu silleen vimpan päälle. Ja sitten nämä aivan käsittämättömät suomalaiset polkkamarjat, joita ne ihmetteli, että miten voi mansikka olla näin makea. Siis se, mitä me täällä Suomessa pidetään itsestään selvänä, että mansikka on makea, niin eihän se tuo maailmalla. En ne tajua sitä. Eli toimittajat, jotka on niin kaiken nähneet ja kokenut, tuli koko ajan sanoa, että hei, mulla on kaveri, joka haluaisi kanssa tätä mansikkaa, voisinko mä saada vielä yhden rasian lisää. Ja tuli niin joka päivä haki 2, 3, 4 rasiaa ja söi niitä. Siellä ne istui niiden läppäreiden äärellä ja söi meidän marjaa ja söi meidän hernettä koko ajan. Olihan se niin hirveän ihmeellistä niin nähdä se. Että miten ne oli niin kiitollisia, niin onnellisia siitä, että kaikki oli viime päivä ja niitä kohdeltiin niin hyvin. Siis joka päivä ne kysyi, että onko tämä ilmasta, että sä haluat rahaa tästä, että sanat meille mansikkaa. Ei kun ulkoministeri on maksanut tämän kaiken, ottakaa ne vaan ja syökää ja olkaa onnellisia. Se oli mun mielestä todella järisyttävää. Sitä oli se jalkapallon loppuottelu oli silloin sunnuntai-iltana. Yhtäkkiä kaikki toimittajat hävisivät, että mitä nyt tapahtui. Siellä ne istuivat tokaskerroksessa, ne oli laittanut ison screenin niille ja ilmasta alkoholia, kato toimittajille siellä ja kaikki katsoi loppuun ja söi meidän herneet. Se tuli vielä henkilökunta sanoa, että tuo lisää herneet sinne, että menee kuin kuumille kiville. Olihan se ihan käsittämätön kokemus ihan oikeasti. Joo, siis tosi monet kyseli ihan koko ajan, että mistä tulee mansikka, mistä tulee herne. Ja mun pomo, joka on erittäin älykäs mies, hän oli printannut valmiiksi kartat. Ja sit se oli vielä laittanut Helsingistä sellaisen nuolen, niin kuin, että Kesälahti on niin kuin tossa. Ja Kesälahti ja sitten kuinka monta sataa kilsaa sinne Kesälahteen on. Ja sitten herne tulee Sauosta. Sitten toinen kartta, missä oli varmaan jostain Google Mapista, niin sitten siinä oli Sauo. Ja tosi monet niin kuin, kyseli, että mistä nämä tulee, että onko nämä jostain läheltä kaupunkia. Me sitten näytettiin Suomen karttaa ja Kesälahti ja Sauvoja. Siis todella ihmisiä niinku kiinnosti se, että mistä ne tuli. Se oli mun mielestä kans niinku yllättävää. En mä olisi uskonut, että joku tiedätkö, CNN-toimittaja tai BBC:n joku tunnettu nainen rupeaa kyselemään, että mistä nämä on. Et onneksi oli kartat siellä valmiina. Siitä me saatiin koko ajan selittää, että mistä ne tulee. Ne oli todella kiinnostuneet siitä. Eli Kesälahti ja Sauvo sai niin paljon ilmasta mainontaa, että saisivat olla erittäin onnellisia.